No niin. Päivä 3 ja ensimmäinen kisapäivä on tänään. Kello on 6:30. On varmaan sen 8 tuntia nukkunut yön aikana, mutta varmaan sen 5 kertaa ainakin herännyt. Käynyt vessassa ja no itse asiassa käynyt samalla katsomassa, kun aivan järkyttävän pitkään kestää ladata nämä reissulogit tässä Airbnbissä. Niin aina yöllä käynyt katsomassa, kuinka monta prosenttia se on ladannut. Ja sitten kun kännykästä lataan, niin kännykkä on sammunut, niin se lataus on hidastunut tai melkein pysähtynyt. Joo, mutta ei se auta, kun alkaa syömään, vaikka mulla ei ikinä aamuisin ole nälkä, mutta nyt on pakko syödä. Joten vuorossa on mestareiden aamupala. Breakfast of Champions. Hyvä, kun 2 reenipäivää nyt tässä ollut, niin 21-23 astetta ollut lämmintä ja aurinko paistanut. Ja nyt kun kisat alkaa, niin tänään on vielä hyvää sää. Mutta ei tänäänkään ole kuin 14-15 astetta lämmintä. Tuulee. Mutta sitten lauantai ja sunnuntai niin sattaa vettä ihan kunnolla. Vähän harmi, että reenipäivänä sattuu ne hyvät kelit, ja sitten kisassa ei ehkä niin hyvät. 8.12 on mulla lähtö. Ja puolta tuntia ennen lähtöä pitää olla kisakeskuksessa ilmoittautumassa, eli 7.42. Ja 5 minuuttia ennen omaa lähtöä pitää olla ykköstiili. Tämä on ATR-kisa, niin nuo on aika tarkkoja nuo jutut, niistä tulee rankku, jos se tulee joissa. Kisakeskus vain on 200-300 metriä ykköstiiltä, no ei paha matka, mutta joo. Ei muuta kuin lähdetään ajamaan. Vesalaan ollaan saavuttu ja ensimmäisenä tosiaan pitää tänne kisakeskukseen käydä ilmoittautumassa. Ilmeisesti vain nyt ensimmäisenä kisapäivänä. Että muina kisapäivinä ei tarvitse enää olla muuta kuin ajoissa tiillä, mutta nyt täytyy ekana päivänä käydä täällä ilmoittautumassa. Täällä on ihan hienon näköiset. Joku nuorisokeskus, leiri- ja toimintakeskus, okei. Ja tässä ilmeisesti on vieressä myös 9-väyläinen neppirata, jota en tiennyt, kun kritisoin kaikkea maksullisuudesta. Moro moro! Elikkä tämmönen paikka, on hienon näköinen paikka. Järven rannalla ja onpokaa. Joo, kyllä. No mennäänpä tänne. Jaha, täällä joku kädikin juoksee vasta. Päivää. Huomenta. Mennään vastaan. No niin. Kädi mukana tuossa. Paitsi sä oot nyt hänen kädi. Kuvataanpa samalla vähän videota täällä. Täältä ei löydy Kolarinkollin nimeä. Eikö löydy? Ahola Jaakko. Huoposen Samsa on meillä täällä kisassa TD-nä ja ihan tämmönen oma lakkikin. Meillä on seuraava tämmöiset TD-lippikset käytössä. Erottuu hyvin, että kuka hoitaa TD-hommia. Kyllä. Miten hommat on kaikki kondiksessa? Joo, siellä on kaikki kondiksessa. Ainut mikä nyt puuttuu, niin se oikoreitti tästä. Metään läpi ei näyttänyt olevan. Kannattaa melkein ajaa auto tuonne toiselle parkkipaikalle, se on lyhyempi kävely. Joo, tosta on vähän lyhyempi. Ja siinä on myöskin se lämpörata sitten se 9-väyläinen. Niin joo, sitäpä mä en tiennytkään, niin saa siellä käydä sitten lämpäämässä. Tästä näkyy ratakartta, jos sitä... No niin onkin, kyllä. No niin, mutta kiitos ja tsemppiä. Tsemppiä kilpailu. Alright, no niin. Nyt on ilmoittauduttu ja ei muuta kuin lähdetään kävelemään kohti kisapaikkaa. No niin, ykkösväylä nyt selvitetty. Kisan ensimmäinen väylä ja Birdillä lähdettiin liikkeelle. Yes. Se on hyvä aloitusmuisto enää, kun 7 väylän jälkeen ollaan evenissä takaisin. Kiitoksia muuten kierroksesta näin, tässä vaiheessa jo joku polku menee, mutta en tiedä mikä.
All right. Ensimmäinen kisakierros on pelattu ja El Catastrophe. +1 tuloksessa mennään. Treenikierrokset taisi olla -6 ja -5. Odotukset oli tosi paljon korkeammat. Mutta se on tuommoista. Oikeastaan mulla alku oli aivan täydellinen. Aloitin 2 birdillä ja ajattelin, että tämähän menee hyvin. Kaikki tuntui hyvältä. En mä oikeastaan vieläkään tiedä, että mikä siinä meni vikaan. Mutta joku meni. Ja lopussa sitten ei kulkenut mikään. Ei avaukset, ei lähärit, ei putit. Puttiprosentti 55 C1X. Ja tää on just sellainen rata, jossa pitää saada ne putit sisään. Mutta rehellisyyden nimessä mulla oli tosi paljon semmosia 8-10 metrin putteja, joita missaili. En tiedä. Tekis mieli ei denfata, mutta lopettaa tämä reissuvlogin tekeminen. Tämmöisen paskan kierroksen jälkeen kello on mitä? 10:30 aamulla vasta, niin tässä on koko päivä aikaa tehdä jotakin, mutta ei huvita tehdä mitään. Niin ärsyttää. Joo, nyt kävelään kisakeskukselle vielä TDlle näyttämään, että me ollaan varmasti allekirjoitettu kaikki tämä meidän kierros niin edespäin. Katsotaanpa mitä jaksauksia mitään tehdä vai lähtisikö kertaa jonkun hiiskan tai jonkun muun radan. Seuraavaksi mä käyn läpi väylältä mun ensimmäisen kierroksen AMA SM-kisossa. Todennäköisesti hyvin tylsä osio, joten jos haluat skipata sen yli, niin reilu 13 minuuttia eteenpäin, niin sitten jatkuu taas parempi kontentti. Yes. Ykkösväylällä oli niin kova vastatuuli, että päätin heittää. Olin treenannut siis väyliksellä, mutta siinä oli sen verran kova vastatuuli, että päätin heittää distanssikiekolla D2 ja se menikin ihan hyvin noin 8 metriä. Ylämäki putti hyvin sisällä. 7-8 metriä ylämäkeä ja putti hienosti sisälle. Ja hyvä alku kierrokselle. Kakkosväylä 55 metriä. Foreilla pikkusen lipsahti pitkäksi 8 metriä, mutta sieltäkin onnistui tosi hyvin putti. Ja 2 ekan väylän jälkeen -2 oli semmoinen fiilis, että meneepä hyvin. Että väylä 3 71 metriä alamäkkeä. Foreilla reenasin sen ja foreilla heitin pikkusen liian korkea fore ja se feidasi liikaa sitten oikealle ja oltiinkin vaikeassa puttipaikassa. Siitä ei oikeastaan ollut mitään chanssia saada korille. Tai korille kyllä oli chanssi saada, mutta se taisi olla ringissä. Niin siitä ensimmäinen ringi missi. Sitten oli Kumpareen ylitysväylä 89 metriä. FX2 reenikierroksella heitin aina rinkiin. Tällä kertaa tämä oli oikeastaan ensimmäinen semmoinen selkeästi huono avaus tällä kierroksella nelosväylällä. Heitin siihen eturinteeseen. Onneksi pomppi sen verran ylös, että mä näin kori. Hyppyputti korille. No se vähän lipsahti liikaa vasemmalle ja jäi semmoinen 6-7 metrin paluuputti. Paariputti, mutta sain sisälle. Vitosväylä. Senkin olin heittänyt FX2 reenikierroksilla 2 nostolle ja 1 johonkin semmoinen 7-8 metriä. Eli sillä lailla tuntui tosi varmalta. Minua ennen heitti Jari siinä ja sen kiekko käyttäytyi tosi oudosti siellä ilmassa. Pumppas ylös alas ja mä ajattelin, että pitääkö mun jotenkin reagoida siihen, mutta päätin olla reagoimatta. Heitin just samalla lailla kuin olin aikaisemminkin heittänyt, mutta yhtäkkiä ilmassa FX2 humahtaa alaspäin ja kun feidi lähtee, niin se osuu puuhun ja kikkaa vielä sinne syvemmin, niin kuin vasemmalle syvemmälle metsään. Siitä alkoi oikeastaan minun huononkin tuurin kierre. Ihme Fore Flexi piti sieltä metsästä heittää. Pääsin metsästä pois, mutta heitin 10 metriä pitkäksi. Ja se 10 metrin paluuputtia en saanut sisälle, eli ensimmäinen bogi tuli sitten tuolla vitosväylällä. Kutosväylä par 4 160 metriä. Jälleen todella hyvä avaus. Niin kuin mä olin avannut tuohon aina tosi hyvin D3, ihan keskelle väylää. Noin saan 20 metrin heitto. Siitä foreneppi
korille ja kaikki katsottiin, että nyt menee koriin. Että Eagle on tulossa. Se ihan pikkusen meni korin takkaa, mutta valuu tosi kauas. 8 metriin korotettu kori ja kämmäsi sen putin ja otin siitä paarin. 7 väylälle oikeastaan kierroksen ensimmäinen todella surkea avaus. 82 metriä kapea ränni, A3 heitin ja early release osui melkein ensimmäisiin puihin 15-20 metriä tiistä ja kikkas vasemmalla. Sieltä sitten foreilla yritin mahdollisimman lähelle koria. No pääsin rinkiin, mutta valtavan kuusen takaa. Ei mitään chanssia päästä korille. Tai ainakaan saada koriin. Korille pääsi ja sitten nostoboki siitä. Ja jälleen 10 rinkimissi merkintä. 8 väylä oli sitten XXL-väylä, par 5, 260 metriä. Pitäisi olla helppoa kauraa. Tilaa aivan järjettömästi heittää. Niin mä heitän avauksen Kevin Jonesin D2. Käännän luultavasti itse sen jo liikaa yli ja se meni oikealle auttiin. Otin provisionaalin, kun me ei ollut ihan varmoja, oliko se autissa. No mä itse olin melko varma, mutta kun ei voinut olla, otin provisionaalin, heitin D3. Laitoin omasta mielestä antsaa. No se ei kääntänyt tarpeeksi. Korkea heitto feidaa oikean puolen auttiin. Siinä vaiheessa sormet ristissä toivo, että olisipa sittenkin se avaus sisällä. No eihän se ollut. Eli 2 ensimmäistä heittoa 8 väylällä auttiin. Sitten sieltä vasemman puolen autin reunalta heitin D2. Matka oli ehkä se 100 metriä ja korkean nyppylän päällä kori. Ländäs just ennen koria siellä päällä ja otti pikkupomput ja oli noin 8 metrissä korin takana. Mutta vasta tuuli, korotettu kori ja 8 metriä leijuppasin alle ja otin tuplabokin kiltisti. Ja jälleen C1X-merkintä, miinusmerkkinen merkintä tuli siitä. Tuossa vaiheessa tuska oli jo tosi korkea. Hieno alku oli sulanut täysin. 9 väylä, par 4, 152 metriä. Kori oli tosi korkealla siellä oikealla ylhäällä. Todella hyvä avaus. Oli kiva saada pitkästä aikaa hyvä avaus. D2 oikeastaan suora heitto. Se pikkusen käy tyyli ja pikkuinen feidi lopussa ja 40 metriä ylämäkkeen A3 forella nostolle ja bird. 10 väylä, rollyväylä. Treenikierroksella en onnistunut kertaakaan sitä heittämään rinkiin, eikä muutenkaan hyvin, niin oli semmoinen epävarma olo siinä heitossa. A3 kätteen heitä ja ihan suoraan keskeltä väylää menee. Pikku rollit ottaa ja katsottiin kaikki, että sehän on nostolla. No paskan marjat. 8 metriä, 9 metriä pitkänä. Ja en saanut puttia sisään. No onneksi ei lähtenyt rollaamaan, paarin mä siitä otin, mutta jälleen kerran C1X miinusmerkkinen merkintä. Sitten tuli telemarkkiväylä. Mun mielestä vähän siinä mielessä no ensinnäkin se on keinotekoinen triplamando. No joo, ei nyt paha, mutta se, että sillä oli kantoja tosi paljon siinä rinteessä, niin vaikea liuuttaa korille. Mä päätin, että mieluummin rysäytän liian aikaisin rinteeseen kuin mandomissi. Ja niin mä just tehinkin. Heitin tosi matalaa ja se osui maahan ja pikkusen skippaili eteenpäin ja jäi noin 20 metriin. Siitä sitten putti korinalle ja nosto. Sitten väylä, taskumatti, jota mä en kräkännyt sitä reenikierroksilla yhtään. Mä en onnistunut pääsemään kakkosrinkiin siinä. Mutta lähdin yrittämään D3, se on oikeastaan suora heitto. Lähdin heittämään pikku antsassa, käänsi. Sitten se lähti feidaamaan, niin se osui puuhun ja tipahti siihen paikkaan noin 35 metriin sinne alas, en edes rinteeseen asti päässyt. Ja sieltä sitten A2 aika kapeasta välistä kuitenkin foreeneppinostolle ja paarikortti. Seuraava väylä, Riittäispä niminen. No lempeällä leiskellä se on vain 100 metriä, se kyllä riittää. Olin heittämässä FX2, mutta sen verran kovaa vastatuuli siinä oli, että mä upgradeasin D2. Ja hyvä kun upgradeasin, niin pääsin perille asti, mutta otti ärsyttävät skipit ja skippasi johonkin 7-8 metriä. Siitä putti
lähestulkoon kokonaan ohi laitteesta. Paluuputtikin oli vielä 4-5 metrin mittainen, mutta sain sen sisälle. Sitten tuli väylä 14, Pietola-niminen par 4, 177 metriä. Ekana pitäisi saada noin reilu 100 metriä aika suora heitto. Ja siitä sitten semmoinen 75 metrin heitto korille. D3 lähdin heittämään. Tarkoitus oli laittaa D3 pikkuseen antsa, että se lähtee kääntämään yli ja sitten palauttaa keskelle. Paskan marjat, se aivan katastrofiavaus. Se nousi niin kerrostalon korkuseksi se heitto. Ja siinä vaiheessa, vaikka siinä antsaa olikin siinä releasissä, niin eihän se antsa vaikuttanut mitään, vaan se lensi suoraan. Ja tosi korkeata feidas vasemmalle. Ja pari minuuttia me porukalla etittiin ja ihan keskellä semmoista valtavan kokoista risukasaa oli se kiekko. Ja yllättävän syvällä. Mä en edes tajua, miten se on voinut sinne päästä semmoiseen paikkaan. Onneksi tuo Jannisen sieltä pongas. No, sehän oli täysin tekemätön paikka D1 foreneppi-väylälle. No, sekään ei mennyt hyvälle paikalle, vaan jäi puun taakse. Siitä sitten korille matkaa noin 85 metriä vieläkin, ellei 90 metriä. FX2 ajattelin, että mä foreflexillä heitän sinne. Ihan hyvin lähti se antsalinjassa FX2, mutta se ei ikinä palauttanut. Joten oltiin sitten 25-30 metrissä korista metsän puolella, mutta oikealla puolella metsää tällä kertaa. Sieltä foreneppi, korille ja 4 metrin putti sisään ja boki. Sitten tuli 15 väylä emu. Siinä mä olin onnistunut joka reenikierroksella tosi hyvin. Eilen itse asiassa niin, että mä olin 40 metrin foreen lähärillä, 166 metriä par 4 korion rinteessä korkealla. Pikkusen liikaa käänsi yli heiton ja vähemmän yllättäen puun juureen. Puun alle. Kyllä. Kiekko ländäs. No mä päätin silti, että mä otan siihen vauhin. Että osuu käsi puuhun tai ei. Lähinnä siinä vaarana, että se osuu oksiin. Otin vauhin FX2. Heitin, käsi osuu oksiin. Ei onneksi käynyt mitään. Ja pienellä kuksilla siellä mettässä. Ensimmäisen ainoan kerran kierroksella kävi hyvä puutuuri. Osuu puuhun ja kikkas kohti koria noin 6-7 metriä ja siitä putti sisälle ja birdie pitkästä aikaa. No en mä tiedä mikä tuon nimi eteessä, mutta väylä 16, par 439 metriä. Siinä heitetään niin jyrkkään ylöspäin, että fore siihen olisi järkevää, mutta mun kroppa ei taivu niin korkealle heittämään forea, joten mä ylikääntävällä rystyllä heitin sen early release. Puiden lomitse menee liian pitkäksi, eli se meni oikeastaan sinne niin kuin liian taakse. No sieltä oli hankala enää lähteä heittämään. Mä foreilla yritin. Shadowfaxilla matkaa korille ehkä noin 85 metriä, 90 metriä. Pikku antsassa, mutta nousi aivan liian korkealle, osui sitten siellä metsässä puihin ja kikkas alas rinnettä. Siitä onneksi sitten sieltä alhaalta oli semmoinen fore-neppipaikka. A3, olisiko ollut 35 metriä vielä korille, 30 metriä A3, semmoinen nätti neppi kori alle ja paarin kuten seivasin. Eli oikeastaan meni ihan ok se väylä. Sitten on Savotta, väylä 17, par 390 metriä. Melko helppo fore mun mielestä. 80 metriä feidi, pieni skippelot kori alla. Arvoin siinä, kun oli vastatuuli, että lähdenkö D3 vai D2. Päätin lähteä D3, koska sillä mä olin treenikierroksilla onnistunut. No sehän käänsi yli siinä vastatuulessa, osui puuhun ja jäi 30 metrin luojan. Kiitos väylälle kuitenkin. Siitä A3 fore neppi korin alle ja paarikortti. Tässä vaiheessa oli +1 ja tässä vaiheessa tietysti tiesin, että miinukselle ei ole enää mitään mahdollisuutta. Viimeinen väylä. Huuhkaväylä, par 3, 79 metriä. FX2 olin onnistunut tosi hyvin pääsemään rinkiin reenikierroksella melkein oikeastaan kaikilla heitoilla. FX2 nytkin jäi liian matalaksi, niin osui sen eturinteeseen siitä pikkuhypyt eteenpäin ja noin 9 metriin ja tosi korkealle piti putata. Pikkusen ketjuihin otti ja tipahti ihan siihen viereen. Ja nostopaari sisälle ja C1X-merkintä, ei miinusmerkintä taas siitä. Ja tulokseksi jäi +1.
Mä en tiedä, mistä johtuu tuommoinen notkaus, että kierros alkaa hyvin ja sitten vaan ei niin mitkään onnistu. Ei avaukset eikä oikein putitkaan. 55% oli C1X puttiprosenttia. Se on mulle tosi vähän. Siinä vähän analyysiä tästä kierroksesta. Ja sitten syömään. En tiedä, ootteko te huomannut, mutta mä oon tässä nyt näinä parina päivinä olen huomannut näissä mun videoissa, kun mä nuolen huulia tosi paljon. Se johtuu siitä, että mulla on ylähuulessa tuossa kohtaa täällä sisäpuolella afta, joka on just ehkä siinä kipeimmässä vaiheessa. Eli syöminen on hankalaa ja puhuminenkin tuntuu hankalalta ja koko ajan pitää olla vähän sitä nuolemassa. Eli siitä johtuu tämä kummallinen yhtäkkinen tapa. 19 vuoden jälkeen mä palaan tämmöiselle kylälle. Kuka tunnistaa tämän kyläpahas? Tänne ei ihan hevillä eksy. Vai miten se ruukaa sanoa se yksi tyyppi? Nyt ollaan tultu paikkaan, jossa Kolarin kollit hurmasivat 19 vuotta sitten tanssitaidoillaan paikalliset miehet ja naiset. Eli Kuikan lava. 2006 vuonna, kun Lordi voitti Euroviisut, niin Kolarin kollit olivat tällä seudulla kollien reissulla ja Kuikan lava tuli muun muassa käytyä. Ja, ehkä mun mielestä paras reissu ikinä, mitä Kolarin kollit ovat tehneet. Paljon hienoja reissuja meillä on ollut, paljon mahtavissa paikoissa ollaan käyty, mutta henkilökohtaisesti niin mun mielestä tämä on ehkä se hienoin paikka. Jostakin kumman syystä mulla ei ole hirveästi muistikuvia, että se olisi ollut tämän näköinen, mutta jep. Siinä on Kuikan lava. Jeps, no niin. Jatketaan seuraavan päivän. Siinä on mökki. Vai oliko se sittenkin tuo mökki tuossa? Mä en nyt ihan varma, kumpi se mökki. Joo, se oli tuo mökki tuossa. Tuota on kyllä uusittu aika hienosti. Ja tuolla oli rantasauna tuossa ja kettupasko johonkin tähän näin. Jos oikein muista. Yes. Oliko tuommoista autotallia silloin? Sitä en muista. Minusta se muutenkin tämä näytti vähän eriltä. Tämä on varmaan uusittu. Onhan siitä 19 vuotta. Yes. Nyt ollaan tultu tämmöiseen paikkaan. Ihan tähän näyttää ihan tämmöiseltä niinku Fribaa-keskukselta. Eli Hiiskaan. Hiiskan radalle ollaan tultu ja tää on ihan pätevän näköinen paikka, Wow. Maksoin tuon ratamaksun just tuossa äsken ja en tiedä jaksanko kuvata. On mulla teline mukana, mutta en tiedä jaksanko kuvata. Mutta ei kai siinä. Lähdetään heittele. Ollaan Troublesseissa. Aivan ihmeellisiä taas pomppuja ja heiluja, mutta ei se ollut kyllä hyvä heittokaan. No ainakin se kiertää Mando, mutta no ei menty OB. En tiedä yhtään, onko tuo hyvä vai huono paikka. Käännä yli vähän, sitten takaisin.
Jaa, se ei tullut takaisin. Pyykit laitoin pyörimään, saa vähän puhasta peliasua ja seuraavaksi pitäisi lähteä suihkuun. Ei muuta kuin suihkua päin. Alright, ollaan tultu syömään ja Raksilla. Mulla oli alennuskuponki tänne, jonka mä ajattelin, että mä tällä reissulla käytän. Tulee niin sanotusti hyvään käyttöön. Siinä on herkullista, terveellistä ruokaa. Salaattiakin.